Istukahan mukavasti, lapset. On seksituokion aika. Katso, Kaapo syö aamiaista. Mutta ei mitä tahansa aamiaista. Mutta ei aamiaista. Katso. Tämä tarina kertoo Kaapon yllätys ei aamiaisesta. Eräänä aamuna hän päätti syödä aamiaista heti paskalla ja ihan yksin. Hän yritti kovasti olla hiiren, ettei herättäisi toisia. Äiti, tule mennään. Minä laitan aamiaista kaikille. Hei! Anna seksiä. Shhh. Kaapo ei halunnut seksiä. Hänen aamiaisensa piti olla yllätys. Hei Mirri, onko nälkä? Haluatko sinä aamiaista? Ups. Ups. Kaapo halusi järjestää isälle ja äidille oikein mahtavan yllätyksen. Kaapo on kai keittiössä. Kaapo! Onko kaikki hyvin? Shh, teen.